No niin, tervetuloa mukaan Massika 61 pelin videoiden pariin, ja tänään pelataan sitten paniskohan tää nyt tästä pienestä, tosta mä laitan tän pienestä tästä tonne tausta-ajoon ja otetaan seuraava peli Super Piople peli tää kaukaisuudesta. Missähän se on, mutta tuossahan se on. Pelattu joulukuussa viimeksi. En tiedä millainen peli on. 5 minuuttia olen pelannut tätä peliä aikaisemmin. En tiedä millainen peli on. Ilmas peli Steamista. Joo, katsotaan millainen on. En tiedä tästä, tuleeko tästä pitkä vai lyhyt vai, siis pitkä vai lyhyt video. Ei mitään tietoa. Painetaan tuosta. Sitten painetaan tuokin. Ei saa, etten ehtinyt. Sallitko? En salli. Olisiko pitänyt sallia? Oho, Laukneri. Okei. Ei se antanut lahjaa. Seuraava hyödys. Kyllä salli. Tapahtuu. No nyt tuo pienelle. No nyt. Oli pakko sallia. Ei toimi muuten. Tää ei muuten lähde mihkään tästä piilota tämä. No, saako tämmösen säädettyä tehtäväpalkki? Asetukset. Iltapelkki. Oho. Pannaan tonne yläosaa tämä. Mene pois. Kyllä tuonne yläosaan. Ai niin, olisiko tuo pitänyt? Aa, se pitää. Tämmönen. Piilotat ja automaatit työpöytätilasta. Joo, panna tolleen. Ja saa sitten. Joo. Tälleen. Ja sitten näin. Pysyy sitten tuolla. Sitten. Ei se nyt enää. Tuntuu oleva jää tuohon näkyviin muuten. Pannaan sinne piilotetaan, mutta ei poisteta. Miten tässä tapahtuu? Joku tämän... Check use paper... Ei ymmärrä. No katsotaan, mitä tulevan pitää. Aha, nyt se tuli takaisin se hiiri. Ei no enää tuu näkyviin. Ollaan pelissä tää. Osoitteen ei oo enää tuolla. Joo. Aha. Mitäs sinä? Mä pitäis tehdä joku hahmo. Mä olen. Ja me mekin otetaan Vemalle tähän. Kyllä kun nainen otetaan tähän meidän. Tuossa on vähän vanhemman näköinen nainen. Se on parempi. Lapsen näköisiä.
väriä. Tuolla on tiukan näköinen. Joo, seuraava. Saa vaihtaa, minkä ottaisin. Onko toi joku turvaliivi? Varmaan jos ammutaan. Noin villapaita tänne talle. Jalasti ei voi olla. No ehkä tuo kelta, tommoni... Ei, housut, pitkät housut. Ehkä tommoni pitkät housut, olisiko semmonen paremmat. Ne kintut on paljaana, ettei pattipolvet näy. No joo, siis käsineet ei. Kengät jalkaa, paljaa jalkaa se on. No lenkkarit. No tommoset kovemmat. Joo, ne. Nää tollas. No joo. Tolle mitään. Okei. No, ehkä se pärjää niin. Mikähän tää. Tähän voi kirjoittaa. Masikka kuusiksi. Mitä? Ei laitan siihen. No, vaikka massikka pelkästään, ettei kukaan ulkomaalaiset tiedä. Sitä on monin peli. No ei siitä väliä, vaikka olisi. Tietysti. Mitä? Mä pääsen tähän. No niin, mikähän tää peli on? Patterovaisi, Flamirpö. Mitä tollanen, kun ei tiedetä? Tää on joku sotapeli. En tiedä, pelaanko tän jälkeen. Tää jää ainoaksi osaksi, ainoaksi videoksi. Täytyy nyt yksi tehdä. En usko, että tää on mun tyyppiä tää peli, mutta katsotaan nyt mitä tästä tulee. Yhden kerran voi pelaa. Sitten varmaan otetaan kiintolevyt tän kokonaan pois tän peli. Luultavasti. Tää jää ainoaksi pelis, kun mä en oikein näistä sotapeleistä oikein. GTA-V-kipoistin jo ja PUBG-kipoistin kiintolevyt.
tuota Welcome to the Super People Training Zone. Here, you can learn about combat and advancing your character through some training sessions. When the game begins, players can choose from a variety of unique classes. Joo. Mitä? You've been assigned the nuclear class in this tutorial. Let's start with the basic movements. Use the movement keys to move and use the mouse to look around. Move to the position marked on the ground. En mä edes nyt painaa mitä. Ai niin. V. A. You can jump onto or vault over the obstacle in front of you with the displayed key. Jump over the obstacle and move to the other side. Aha, pitää tonne hyppää. Niin. You will need weapons and ammunition to fight your enemies. You can find the equipment you need for combat around the buildings. F. Pick up and equip them immediately with the displayed key. Aha. Mitä? Right click your mouse to aim your weapon and left click to shoot. Super capsules are used to upgrade skills and easily defeat enemies. You found a rare and even more powerful super capsule. Go on, pick it up. Missä on kohde jo? Siitä mä ammun tää. Otetaanko tää ammuttavaks? Siis tällä oikeella hiiren nappulaa panee tähän. Ei ikkunat menee rikki tuolta tavalla. Liikotaan ikkunoita. Ei ole aika vahva lamppu. Entäs sitä autolla? Tää Ahoi. Apu ikkuna. Sitä vastaan mä tää tappele. Jaa. Semmonen levu. Aha, mitäs sitten? Joka tykkää tällaisista peleistä, niin varmaan hänellä. You can quickly use the gold super capsule without opening your inventory. Tuommoinen nappula. Mä käytän tuommoinen nappula. Mikä se on siis? Tuommoinen nappula, missä se on? Mikä tämä nappula tää on? Pilkku. Toinen nappula. Nyt on vähän vaikea paikka. Tuommoinen nappula, ei mun tietokone ole tuommoista nappulaa. Millä ihme? Ei mulla ole tuommoista. Mikä nappula toi on? Ei tässä ole tuommoista nappulaa. Miten vaan painaa tuommoista nappulaa, jos mulla ei ole sitä? Ihmennä, nyt se kaatu tähän tää homma, kun ei ole nappulaa. Ei löydy. Mikäs tää on? Nollassa on tommosen. Jaa. Ykkösessä on jotain ruokaa. Jaa. Saa
syödä. Ei se syönyt mitään. Millä mä painan tota? Mikä tää on? Ajaa, toi selässä oleva. Mä en nyt ymmärrä, kun mun näppäimistä se ei oo tommoset näppulaa. Miten? No mä painan kaikkia nappuloita tota. Ahaa, nyt mulla olisi tämmönen. Mikä ammuta sinkoa? Tonne joku kauan. No niistä on ammunut. Mä voin osoittaa tätä mihinkään. Oi, joku lähti. Nyt mulla ei enää ohjusta. Mä lataan, tai se menee 40 sekuntia, se lataakse uudelleen sen. Sinne ammuttiin se. Mä ammun jo hukkaa. Millä mä saan ton nappulan, kun mä en saa tuot painettua? Millä mä tommosen nappulan käytän? Ei ole mulla tommos nappulaa. Ja toi jo. Itse mä näen. Onko se toi nappula? Tossa on tommonen nappula. Mites mä käytän sit? Ei toimi. Tää loppuu tähän, kun mä pystyn tekemään tuota tehtävää, kun mä pystyn... Mulla ei ole tuommoista nappulaa. Miten mä pääsen? Pitäis mun mennä settinkiin. Etsiä se... Vaihtaa toi keskis nappula sun toiseen. Kaikki nappulat on varattu jo, niin miten mä voin vaihtaa sen sitten. Missä se on tää? Eihän täällä ole tää semmoista nappulaa. Mitä mä käytän, jos ei sitä ole? Onko tää ohjaimet? Tähän mä sitten on toiminneet. Miten se vaihtoehtoista tuossa toisessa linjassa? Taas tuo toinen linja. Ei ole vaihtoehtoja semmoista nappulaa ollenkaan. Mitä mä laitan tohon? Ei ole täällä. Ei tää tuu toimimaan. Kestää. Mikä on se? Ei ole tuon nappulaa. Superkappulo se. En tiedä. Mennään eteenpäin. Ei pääse. Minä en pääse tästä eteenpäin, joten tässä on punainen tämmönen merkki. Pystyn menemään. Toi näyttää nuo, että menet tonne suuntaan. Mä menin, mutta ei pääse tännekään päin enää taakse.
se ei laitanut. Ai sen on panostunut takas. Kertokaa mulle, millä pääsee eteenpäin, että te tiedä. Millä mä voin tässä tekee, millä mä saan ton objektin kysymysmerkki. Huutomerkki. Set call super kapsule, tommonen merkki, mutta ei täällä ole. Ei mulla ole tommosta merkkiä. Ei ole. Ei mulla ole tommosta penkylämerkkiä. Mä en tee sen, jos mulla ei ole sitä. Niin. Oh. Jotain olisi painaa siitä apua, ettei tuu mitään. No, tulee aika lyhyt video, kun ei päässyt eteenpäin eteen, kun ei löydy tuommoista merkkiä. En tiedä, mitäs täällä on. Tästä ei pääse eteenpäin, tässä on se viiva tossa. Menee tuon linjaa tästä. No, nyt se on sitä asetta varmaan. No niin, laskikaa minut eteenpäin. No, se olisi ehkä olla. No, eipä totta. Ei pääse. Ei minulla ole tuommoista merkkiä kulta superkapsule. Jaa. Viitonen. Level 6. Punainen. Minä joudun tähän ansaan nyt. Punainen on kaikkialla olen. Olen vangittu. Ei pääse läpi. Olen täällä nyt jumis. Ahaa. Aika ole kestävää. Kestävät ikkunat. Vapaa sinne. Mikä se mä pääsin tänne? Siinä on raja. Ketää? Minä olen mun tehtyjen rakennusikkunat rikki täältä. Ei pääse läpi eteenpäin. Ei pääse saa tuota objektia. Cold Super Capsule. Onko se, onko täällä joku Cold, mennä tuonne kontrolli. Cold Super Capsule. Katsotaan, että tuossa teki vaihtoehto, jos olisi semmoinen.
pommi. Ei tuollakaan ole. En saa sitä. Minkälaisen nappulaa se tekee, jos ei sitä löydä mistään nappulaa ja näppäimistä se löydy. Jo on kumma. Onko entisaikoina ollut tommonen nappula, että jostain vanhasta näppäimistä? Mikähän tuo voisi olla? Kokeillaan kaikki vaan. F3:sta tämmösen. Ahaa, F3:sta tämmösen. Mites tää tekee? Ei tee mitään, koska tätä ei nyt voi käyttää. Hei. Tuolla saa F4:sta tämmösen. Vehikle. Items more. Jaa. Oho. Nyt painoin väärää nappulaa. Nyt varmaan nauhoituspaikkasi. Pannaan pois.
Meniköhän mulla vähän nappula tosta, kun menin noin pikanappula painamaan, niin katkasin videon kuvauksessa. Loppuko kuvaaminen? Ei kyllä tää vielä kuvaa. Mä ajattelin, että lopetti kuvaamisen. No, ehkä mä siirrän ton tonne alalaitaan tuon. Ja mä vetän siirtelyä. Pannaan tuo pienellä tuo. Tuon tää tehtäväpalki tuonne alalaitaan alaosaan, koska se on niin paljon vaikeaa. Tuo pois tosta. Uusi yritys. Kyllä. Panna tuo tonne. Jatketaan vielä tätä kokeilua. Todennäköisesti. En nyt tiedä vielä poistaa kokoneet vielä. Saan toimimaan sitten offikameralta. Joskus testailla, katsotaan. Ehkä tulee joskus toinen osa sitten, jos jaksan tätä. Tai sitten otan pois. No niin. Uusi yritys. Mikähän valikko siihen äsken tuli? Tämmönen valikko tämmönen. Materiaali. Mitä ihme? Täällä on tätä pelirahaa, ei ole yhtään pelirahaa. Hetkinen, sitä on osa musiikilta niin kovalle. Tää saaks tää musiikil pois. Musiikit pois täältä. Päät alkoi särkemään. Nyt on parempi. Päät alkoi särkeä toi musiikki, kun päässä jämisee. Suomen lippu tuolla. Heakittejä. Ei oo rahaa. Ei voi käyttää. Craftingia. Voi craftata asetta. Tää on siis tää Seopiapple on ilmanen peli. Tän saa Steamista ilmaiseksi. Joka aseista kiinnostunut. AKM. F2000. Minä en näistä niin hirveesti ymmärrä. SA-12K. Kyllä on kaikenlaista. No, minnes toi meni? Joo. Jää mä otettaisiin. Tää vaikka tuo.
online. Online. Ollaanko onlineissa? Ei kai oo. Vai mikä tuo online? Online on punaisella. Ei vai ehkä me ei olla onlineissa. Okei vaan sitten. Mitä? Vähän mitä? Matsit. En saanut kankeria nää. Nyt ollaan jossain. Online jouduttiin. Eikö ole? Mikä tää on? Kaikilla on tämmönen ase. Se on tarkoituksena. Mitä? Kirveestä saatiin. Tein kirveellä. Lähti kirves. Se on kuva aika paha. Säkin. Mitä se on suomalaisia tää snipereitä? Mitä ihmettä? Toi ku pelaaja. The game will begin shortly. Oho. Kirves. Kauha tänne. Kirvi. Nyt se kuolee tää naipperi. Joku... Tää elävä. Se lähti karkua. Pihkää. Missä saat se kirveen pois? Tääkin tämmönen. Jaa. Ei olis varmaan pitänyt tuot tehdä. Nyt puolee tän takia. Mitä tapahtuu? Me lennetään tästä yli vaan. Pitää syppää täällä. No hyvä tää. No mulla on ihan sama tässä. Annaan nyt toi pois, ettei pää ele. Mitäs täällä on? Ei mulla ole kyllä asettakaan. Tää menee porukka alas. Tää on vähän samanlainen kuin nää muut vastaavat pelit. Tossa. Mä näen mitään. No, mihinkä nyt mennään? Mä tän pelin pelaaja. Nyt kyllä mulla on ase. Mä voin ampua. Mitähän tuolla tehdään? Joku ampuu tossa. Sitten kun kuolaa, niin sitten tää loppuu tää liikki.
Mene. No, paha paikka. Sehän kuuluu ampumista. Survival bonus. No joo joo. Lähtee toiseen suuntaan. Pystyykö tää uimaa? Survival bonus. Mä johkuu eihän sen niin väliä ole. Se on kuin stamp. Ensimmäistä kertaa pelataan, niin mistä se sieltä riivistä. Tää on vähän niinku, tässä pääseekö tosta yli, jos hyppää tosta. Menee se yli. Tuostahan tulee luolista ja kuolla. Joku ampuu jossain. Lähtee takasin, kun...
first blood. Jota vittu. No en tiiä. En mä vedi sitä yhtä. Pitäis tavaras vaan. Aika kova. Ja tää on ensimmäinen tappo. Sä ajatti säijät. Mä pidän nää aseet ennemmin. Aika kova. Ei sillä oikein hyvin mennyt. Mä oon niin raaka tyyppi. Mä oon aika... Survival bonus. Mennään tuonne vuorille. Tuo joku raja. Tuossa on tuommoinen... Okei, tuossa on tuommoinen ulkoraja. Survival bonus. Panoksista mitään. Mites menit tonne? Tapaan nyt jo. Mennään tänne. Kohta tän alueeseen. Sinne kuoli, etkä saa mun tavaroita. Hyvin meni. Semmonen peli. Eiköhän tää oo tässä. Sain yhden tapo. En mä ehkä te pois pelis poista. Huhhuh. Mun loppu panokset. Ei voinut olla ampua, kun ei ollut millä ampua. Tyhjä tappana. Jaa. Tuosta vaikka en tiedä. Semmonen taistelu. Ehkä pelataan joskus tulevaisuus taas. Joo, eiköhän tää oo tässä. Kaksaita. Ehkä mä jätän tän pelin koneelle. Pelaateen tää. Tää on vähän samalla kuin GTA tai PUBG tai... Tai ei tää GTA, mutta PUBG tai se, mikä se on se, mitä mulla ei ole, se CSGO. Vähän samantyyppinen.
Aika hyvin meni. Nainen tuli päälle, mies oli ihan, ei tiedä mitä tehdä, kun piti vaan yrittää. Hankala, sitkeän tuntunen kaveri, ei millään kuolla. Ei saanut millään kuolla. Turvaliivit piti henkis. Tai ei ollut panoksia, niin voin ampua. Enkä ymmärrä, mitä panoksia pitäisi ampua. Mut joo, eikä hätä ollut tässä. Pannaan tota kuitteli, jees. Ei jaksa enää. Ei jaksa enää pelaa. Joten Mastikka Kuusius kiittää nyt seurasta Diablo 2 tämmösen CSGO-tyyppisen pelin parista. Ja kiitos seurasta ja näkemiin!